Terve, terve! Tänään kerron siitä, mitä mahtavia etuja helmikuussa saa doTERran jäsenet tai ihan jotka ensimmäistä kertaa tulevat mukaan tutustumaan doTERran tuotteisiin. Ja mä olen Sirpa Järvensivu ja hyvinvointilähettiläs. Voisi sanoa, että Sirpan salaisuuksia. Nämä on niitä salaisuuksia ja valitettavasti yritys on vielä niin tuore täällä Suomessa, että kaikkia asioita ei ole käännetty suomeksi, niin mä yritän tässä nyt vähän valaista sitä, että mitä nämä tuotteet oikein on. Eli sä näet tässä kuvassa nyt, ja mulla on tässä kädessäkin, niin tässä saadaan etuna, kun tehdään 200 pisteen tilaus. Eli käytännössä se on noin 200 euron arvoinen tilaus. Ja jos sulla on oma yritys, niin sä voit tilata sitten, kun sä laitat yritystunnukset, niin voit alvittomana tilata nämä tuotteet. Näissähän on 24% alvi. Niin sä saat tämän On Guardin käsienpesuaine. Ja mikä tässä nyt on tärkeää, niin tämä käsienpesuaine, ensinnäkin tämä on tämmöinen 0,5 litran pullo, niin mitä tämä tekee? Nyt on kaikki pöpöt liikenteessä, pahoja bakteereja on paljastunut taas olevan liikenteessä ja virustauteja, niin toi pitää kädet puhtaana. Että se desinfioi kaikki ne myrkyt pois sieltä käsistä, että ne ei kantaudu kotiin. Jos suoraan kävelet kotiin ja peset kädet, niin toi on siihen loistava. Ja jos et pysty pesemään heti käsiä tai oot jossakin kylillä, niin sitten voit pitää käsilaukossa tämmöistä On Guardin suihketta. Tätä vaan pari kertaa suihkautusta, nyt mulla on avaamaton pullo tässä näin, mutta tää on todella, todella kätevä. Tässä on 27 millilitraa, eli tää on tosi riittosa. Pari suihkautusta, hierot vaan käsiin ja sä voit olla varma, että 99,9% kaikista bakteereista ja viruksista kuolee. Eli toi ehdottomasti kannattaa olla nyt mukana. Ja miksi kannattaa käyttää tätä? Tämähän ei paljon mitään oikeastaan edes maksa. Mä nyt muista hintaa ulkoa, mutta tää oli edullinen. Ja tässä ei ole alkoholia. Tää on tosi hellävarainen iholle. Eli tää ei sillä tavalla kuivata ihoa, päinvastoin. No sitten tähän ilmaiseen settiin kuuluu vielä tää On Guardin eteerinen öljy. Eli tätähän vaan laitetaan tätä eteeristä öljyä tänne. Alle yksi tippa, tää on pikkusen ötöä, että tämä on aika vahva, mutta tää pitää niinku suun puhtaana ja vastustuskykyä lisää, eli kun se otetaan tälleen sisäisesti, tämä voi laittaa myös sitten diffuusoriin, se puhdistaa ilman, sä saat ilman raikkaaksi, kun kaiken maailman pöpöjä lentelee nytten niin kotonakin, niin tätä kannattaa diffuusoriin laittaa ja varmaan tiedät, mikä on diffuusori, niin siellä tulee se höyry ihanasti. Ja veteen voi laittaa tipaan tänne näin veteen ja juo sitten alas sen. Ja sitten saat vielä tämän villiappelsiinin. Tätä villiappelsiinia voi laittaa aamulla suoraan veteen. Se putsaa ja virkistää ja tulee semmoinen hyvä fiilis. Tätä voi laittaa diffuusorin. Tämä on todella monikäyttöinen. Mä en niin enempää kerro näistä tuotteista, mutta mä laitan sulle sitten vielä näistä PDF niistä, että mitä kaikkea ne sisältää ne tuotteet. Ja sitten, jos sä teet sun tilauksen ennen 15. päivää, niin mä suosittelen, että 10. päivän kieppeillä, kun tilaa, niin ei tule siihen ryysikseen, jos kaikki tilaa 15. päivää, niin mä tilasin nimittäin kerran sille, että viime kuussa mä tilasin 15. päivä. Niin meni 1,5 viikkoa, lähes 2 viikkoa meni, että se paketti tuli mulle. Joo, 13 päivää. Ja ne laittoi sitten valitukset. 7 päivää, kun oli kulunut, eikä ollut paketti vielä tullut. Mä vähän ihmettelin, että missä mun paketti oli. Niin ne laittoi viesti, että se on tulossa, mutta pahoittelemme viivästystä. Koska siellä on 15 päivä aina ruuhka. Niin kannattaa tilata niin 10. päivän kieppeillä, niin ei varmasti jäädä siinä ruuhkaan. Nimittäin sitten se tulee kyllä viikossa se paketti sulle. Ja sitten, kun sä teet vielä 15 päivän mennessä, niin siis sä sait siis tämän lemongrassin. Tästä lemongrassista mä olen tässä on olemassa suomenkielinen käännös. Eli tää on siis sitruunaruoho. On se tuttu asia mausteissa. Eli heti ensimmäisenä tulee mieleen, kun tätä haistaa. Tämmönen italmainen keittiö. Tulee semmoinen fiilis, että tulee jonnekin Taimaaseen menee. Niin tää tuntuu sellaiselta. Ja tää on niinku sellainen keittiön mauste. Eli se sopii erilaisiin keittoihin, teehen. Jos sä teet karria, kalaa, kanaa, naudanlihaa, se sopii myös. Ja kaikki mereneläviin, niin sä voit laittaa tätä mausteeksi. Siis yksi tippa tai kaksi tippaa vaikka kastikkeeseen tai silleen. Tai mitä nyt teet. Ja sitten sillä on tämmöinen, kun sä höyrystimellä teet, niin sillä on tällainen vaikutus, että se pitää sut niinku valveilla. Sä oot vähän niinku läsnä enemmän.
Ja sitten se totta kai niin kuin tulee semmoinen hyvä fiilis, eli myönteisiä ajatuksia. Eli nämä tuotteet, tätä voi siis käyttää aromaattisesti, eli höyrystimessä, haistamalla, käsikuppi. Tämä on se tapa, käsikuppi, jos et ole nähnyt. Tänne vaan yksi tippa, noin. Sitten hierot sen tänne. Ja sitten 3 kertaa syvä. Vitsiko hyvä. Tosi ihana. Siis kerta kaikkea ihana näin. Että mä oon käyttänyt tätä vähän muihin tarkoituksiin, kun mä sain semmoisen sekoituksen. Mä käytin sitä, kun mulla oli pikkusen kilipiroisen vajatoimintaa, niin mä käytin sitä siihen. Mä sain semmoisen vinkin, mutta täällä ei siitä sanota erikseen. Unohda koko juttu. Älä ainakaan ajattele sitä, että se on sitä, mutta mä laitoin sitä kuitenkin. Tää oli tosi ihana. Eli tulee semmoinen valveutunut, myönteinen olo. Hyvä fiilis. Eli nämähän menee nämä eteeriset öljyt heti niin kuin nopeasti, niin kuin parissakymmenessä sekunnissa tuonne aivoihin. Ja sitten kun sitä laitetaan, se kiertää sitten siellä verisuonistossa ja nämä eteeriset öljyt, niin 30 minuutissa, jos sä laitat vaikka jalkapohjiin näitä tai tämmöisiin pulssipisteisiin, nyt mä hieron nämä loput tänne näin, niin 30 minuutissa, 20-30 minuutissa ne on joka ikisessä solussa. Tämä eteerinen öljy. Eli se vaikuttaa todella koko vartaloon, koko kehoon, mieleen ja kehoon ja voisi sanoa sieluunkin. Tulee hyvä fiilis. No sitten, miten tätä voi käyttää? Niin tässä sanotaan, että ruoanlaaton lisäksi ja teessä, niin sä voit laittaa sitä niin kuin esimerkiksi basilikaa. Käytätkö? Mulle tulee mieleen heti salattikastikkeeseen. Kardemumman tai vihermintun kanssa, jos sulla on vihermintua tai kardemummaa jossakin, sä voit laittaa sitä siihen pikkusen mausteeseen, se toimii siellä. Sitten, täällä oli loistava vinkki. En tiedä, onko sulla, mutta mulla on ollut aika kauan aikaa jo kynsissä semmoista, no, siinä on varmaan joku juttu, mikä lienee kynsisieni tai joku tällainen, niin muutamassa kynnessä. Niin täällä on vinkki tälle, että laitetaan tätä tiitriitä, eli melaluka, eteeristä öljyä, eli se on, niin kuin tämä suomenkielinen nimi on, teepuuöljyä, ja sitten tätä sitruunaruohoa, ja sitten levitetään varpaan kynsille niin, että saa terveet ja hyvät varpaankynnet. Mutta ei se varmaan yhdellä kertaa tule, että kyllä sitä täytyy säännöllisesti käyttää aamuin illoin. Joku muutama viikko, niin sitten alkaa varmaan näkyä tuloksia. Mutta mä en ole vielä itse testannut, mutta tässä oli tämmöinen vinkki. Ja sitten esimerkiksi, jos haluaa semmoisen virkistävän tunteen, jos sä käyt vaikka reeneissä tai teet jonkun kuntosalireenin tai jonkun sellaisen, niin sä voit levittää tätä sitruunamelissaa sitten johonkin perusrasvaan, tai sitten jos sulla on sitä kookosöljyä, sitä fraktioitua kookosöljyä, eli se on semmoinen, joka ei ole jäykkää kookosöljyä, ja sitten voi hieroa sitä, niin kuin tulee semmoinen virkistävä raikas olo sitten koko kehoon ja näin. Ei nyt ihan deodoranttina varmaan toi, mutta kuitenkin tulee virkistävä tunne sitten urheilusuorituksen aikana. Mutta sitä ei panna suoraan iholle, vaan se laitetaan niin kuin tämmöisen apurasvan tai öljyn kanssa. Jos sulla on joku vartalovoide, niin laita siihen tätä sitruunaruohoa. Ja sitten sä voit kato laittaa, jos sulla lihakset on jotenkin jumissa, niin sitä voi käyttää siihen, se rentouttaa lihaksi. Täytyy sanoa, että tulee sellainen, miten mä sanoisin, semmoinen niin kuin että semmoinen rauha laskeutuu kehoon tässä lemongrassia, eli tätä sitruunaruohoa, kun käyttää. Ja sitten diffuusoriin sä voit tietenkin laittaa sitä, ja sisäisesti voit laittaa niin kuin vähän reilu desivettä, pikku lasi, mukillinen vettä, 1,25 desilitraa, niin siihen yksi tippa öljyä, ja sitten juodaan se pois. Ja aina kannattaa laimentaa sitten sitä, eli se on sellainen juttu, aina laimennettuna, koska se on tosi tosi vahva. Ja lasten ulottumattomissa, eli tämä on todella tehokas, ja jos olet raskaana tai imetät tai näin, niin aina lääkärin kanssa kannattaa kysellä näistä asioista. Ja missään nimessä tätä ainetta ei saa joutua silmiin, ei korvien sisään, ei kasvoihin, eikä herkille ihoalueelle tai limakalvoille. Ja jos sitä joutuu niinkö iholle semmoiseen paikkaan, niin runsaasti perusöljyä siihen huuhtomiseen. Eli se on niinkö supertehokas, eli sitä kannattaa aina. Mutta näin kun haistaa ja kämmen pohjaa, niin se on ihan hyvä. Näin. Mutta varo, ettei sitten menee pitkin naamaa sitten sitä, jos sä oot herkkä. Mutta tää on
tämä on tosi mahtava tuote. Ja sitten, eli kun sä saat tämän koko setin, periaatteessa nämä neljä tuotetta, nämä on ne satasen arvoiset tuotteet. Ja sitten kun sä otat vielä tämän, saat kokonaisen tämmöisen ison sitruunaruohon, kun sä tilaat ennen 15 päivää. Mutta jos et sä ehdi ennen 15 päivää tehdä tilausta, niin sä saat joka tapauksessa tämän edullisen tuotesetin. Tässä on se kampanja. Eli kun sä teet 200 pisteen edestä, eli kun sun, sä oot täällä sun back officessa, niin täällähän, jos kuvitellaan nyt, että otetaan, niin kuin tässä nyt puhutaan tästä näin, kun ne tulee sulle lahjaksi, niin sä teet sillä tavalla niin, että noita ei tarvitse erikseen valita, vaan sä valitte täältä, että sulla on vaikka LRP-tilaus, niin kuin mulla tässä nyt on, jos sä haluat, jos sä olit tilaamassa justiinsa esimerkiksi tätä, mä tilasin just tää viime kuussa, mutta ei se haittaa, mä tilaan 200 pisteen edestä, niin mulla oli täällä muita tilauksia, mulla on täällä sitruunaa, tämän mä voisin kyllä jättää pois, kun mulla on sitä sitruunaa aivan riittävästi, mä otan tämän pois tästä näin, tästä ostoskorista. Sitten meillä on laventeli ihan finitossa ja sitten mä haluan tilata näitä tutustumiskittejä, mutta tässä oli vielä toi yksi tarjous. Elikö tämänkö tekee tämän kuukausikampanjan, tämänkö tekee sen 200 pisteen edestä, niin sä saat tämän sitruunamelissan. Ja sitten täällä oli vielä 10% alennus tälle Jaropomille. Tämä Jaropom. Tästä on olemassa suomenkielinen video, jossa yrityksen perustajat David Hill ja Emily Wright kertoo, mitä tämä toimii, tämä Jaropom. Ja nyt mä tilaan sen. Todellakin. Eli tätä on suomeksikin täällä kerrottu. Eli se on siankärsämöä ja granaattiomenaa, niiden siemenistä kylmäpuristettu öljy. Ja siinä on niin sanotusti tosi vahva antioksidanttipitoisuus, ja sitä käytetään erityisesti ikääntyvälle iholle. Mutta katso se video, siellä oli mahtavia asioita, miten tämä Jaropom toimii. Ja kun ollaan tällaisen hyvinvointifirman kanssa tekemisissä ja käytetään tällaisia tuotteita, niin periaatteessa näillä tuotteilla on paljon suuremmat vaikutusmahdollisuudet kuin mitä tässä kiltisti on kerrottu, mutta kun lakipykälät sanoo, että mikään näistä tuotteista ei saa kertoa sellaisia asioita, että se voisi hyödyntää johonkin todelliseen sairauteen esimerkiksi. Esimerkiksi tämä puriste, niin mitä tästä sanotaan? Tämä on semmoinen patentoitu puriste, joka tukee painonhallintaa, mutta miten se tukee painonhallintaa? Niin mä eilen kuulin mun ylälinnän sponsorilta Miseliltä. Ja mulla oli semmoinen tunne, kun mä olen näitä syömään nytten, niin mulla oli semmoinen tunne, että tässä on joku juttu, että tää tuntuu tosi hyvältä mun kehossa. Ja miksi se vähentää niin kuin makeahimoa tai yleensäkin ruoahimoa ja pitää nälkää poissa ja tällaisia näin. Miksi se tekee sen? No siinä on tietty tieteellinen tutkimus takana, mutta kun sitä ei voi sanoa ääneen, enkä mä voi sanoa sitä tässä videossa. Mutta jos sä soitat mulle, mä kerron sulle. Silloin mä voin tehdä sen. Ja sitten kun mä kuulin, että miten se vaikuttaa, niin jes, mä olen just tarvinnut tuota tuotetta. Ja tuo oli viime kuussa 10% alennuksella ja mulla on itse asiassa niitä kaksi. No ei mulla ollut tarkoitus kertoa viime kuun jutuista, mutta kerron vähän kumminkin, kun olen niin innoissaan siitä. Niin tää Jaropom, niin miten tämä tekee? Niin tämähän näyttää, niin kuin tässä lukee tässä näin, että kaunistaa ihoa ja sen epätäydellisyyksiä samalla häivyttää. Eli mä ajattelin, että mulla on pakkelia, tietenkin vähän meikkivoetta ja puuteria ja ripsiväriä ja luomiväriä vähän täällä ja sillä lailla. Että sitten kun iho on paljaltaan, niin ei se ole tämä näin hyvän näköinen. Mutta sitten kun panet tätä Jaropomia, niin mä oon katsonut semmoisia videoita, niin naiset on aivan ekstaasissa. Tämä on ihan sairaan mahtava tuote ikääntyvälle iholle ja sillä on paljon muitakin vaikutuksia. So this is Jaropom. So it's yarrow and pomegranate seed oil. This is not just yarrow essential oil. It's Jaropom. And that means that there's two different things. Now, this is the key point and what's so important about that. We took non-volatiles, in the case of palm seed oil, pomegranate seed oil, and we combined it with the volatiles that we see in an essential oil. What's unique about that? It allows us to have similar benefits between the two of them, but they work through completely different pathways. In combination, those two things together create for you what I'm going to call metabolic support.
Now, yarrow is the deepest color of blue. And that's because of the schmazoline, and it's a very low percentage even. It is especially important for helping to protect some of the more sensitive tissues within the body, like the brain, like the central nervous system. It also is really good for helping tissues to become more normalized. So for example, if we have heavy, strenuous activity and we've stressed the muscular tissues of our body, it helps them to redevelop. It helps them to become stronger. It helps them to become more resilient. These are all important characteristics that we see on the acute side. But there's a chronic side to this pathway, and that's what we all get concerned about. And this is one of the reasons I got excited about this essential oil. It also has amazing anti-aging benefits. It's convenient so that you can put it in a capsule or drop it under your tongue or use it for the skin. One of the reasons why I'm excited about this combination of yarrow and pomegranate seed oil together. It's supportive of normal blood pressure regulation within the body. It helps to maintain these normalized cholesterol levels. When the body's able to achieve that, it's important that we can maintain that, and it supports the body in its ability to do that. And then health of the heart tissue itself. All tissues within the body need antioxidant protection. They need resiliency. And this is a product that can help them achieve that more fully. Kannattaa käyttää ihorutiineissa. Mä alan käyttää nyt sitä, niin katsotaan mitä ihmeitä tapahtuu minun iholle. Tai ainakin kunhan vanheneminen hidastuisi, niin se olisi parasta tässä vaiheessa. Ei, tässä on aivan mahtavat tarjoukset. Kerroinko mä jo kaikki? Joo. Tää on, nyt kun nämä pöpöt lentää, niin tää on ihan must. Siis kerta kaikkiaan, sataseen edestä, kun sä tilaat 200 pisteillä. Eli sehän on, niin kuin mä olin näyttämässä täältä Back Officesta, niin täällä näkyy niitä pisteitä. Mä olen tilaamassa tällaisia introkittejä, kun mä ajattelin suositella muillekin näitä. Kun nimi on töissä, niin siellä ihmiset, miehet on innoissaan piparminttua käyttämässä ja ne on jo kiinnostunut vähän muistakin tuotteista hyvinvointiin. Niin sen takia me tilataan nyt tämmöisiä kittejä, että voi sitten niille muillekin niin tarjota, että ne ottaa sitruunaa, piparminttua ja laventelia. Kun ne on niin sellaisia tuotteita, joita voi käyttää siis ihan todella, todella paljon. Mutta mä näytän. Mä lisään nyt tähän ostoskoriin. Mä menen tänne shoppiin. Mä lisään tänne ostoskoriin tämän. Se löytyy täältä eteerisistä öljyistä. Ja aika jännä, se ei löytynyt sekoituksista, vaan se löytyi täältä ihan täältä yksittäisistä öljyistä. Vielä seuraavalla sivulla. Näin. Eli se löytyi tässä. Tässä on tämä Jaraupan. Eli tämähän on tämmöinen 103 euroa tukkuhinta, miinus arvonlisävero. Ja tässä on se jälleenmyyntihinta. Eli tuo arvonlisäveroton hinta on 95, niin täräytetäänpä se tuohon LRP-tilaukseen. Sen mä aion tehdä tilata. Ja periaatteessa niin katsotaan nyt, että tässä tulee sitten vähintään se 200 pisteen tilaus. No tässä on vähän ylikki. 200 pistettä, että mitä mä jätän tästä pois. Ehkä mä jätän yhden piparmintun, tai se nyt ole väliä, vaikka se meneekin tuonne. Ja sitten täällä aina kertyy näitä pisteitä, mä oon kertonutkin tästä jutusta, mutta kannattaa kerätä näitä pisteitä, kun jos sä katsoit sen videon, missä mä näytin, että kun mä olin kerännyt 9 kuukautta näitä pointseja, ja nyt tammikuussa tein tilauksen, niin sain hirveän määrän niitä tuotteita sitten niin kuin lahjaksi, kun keräsin niitä pisteitä. Ja silti näitä pisteitä nyt kertyy koko ajan, eli tästäkin tilauksesta kertyy niitä pisteitä, niin voi sitten taas sen vaikka joululahjaksi tilata, tai sitten kun mä näen, että on tarve, niin taas tilaan sitten semmoisena könttänä, että niitä ei kannata tilata kerralla niitä tuotteita, mutta tämä oli nyt tämmöinen pläjäys siitä tästä helmikuun jutuista, ja niin, se vielä, jos sä oot ihan uusi ihminen, sä et ole vielä liittynyt mukaan meidän tiimiin, niin sitten sun kannattaa ehdottomasti nyt tehdä se 200 pisteen tilaus, ja meillä on näitä aloituskittejä, eli kun esimerkiksi Home Essential-kitti, mennäänpä tänne nyt vielä tänne shoppiin, mä näytän sulle, niin tämä on hyvä kitti, tämä on semmoinen, sehän riippuu siitä, että mitä tavoitteita sulla on, mutta kun mennään katsomaan tänne näitä kittejä, niin Enrollment Kits,
Niin täällä on sitten tämmönen Home Essential Kitti. Otapas, missä se nyt on se Home Essential Kitti? Tossa noin. Niin sitten kun sä otat tämän Home Essential Kitin tämän näin. Tää on se hyvä kitti. Niin tämä maksaa 279. Ja se sisältää postikulut, jossa tämän paketin tilaat, niin sit sä saat sen 100 paketin ilmaiseksi, jos oot ihan uusi. Ja on siellä muitakin kittejä. Mutta kannattaa tilata semmoinen 200 kitti vähintäänkin. Tai jos sä haluat ottaa jonkun pienemmänkin tien ja lisätä sinne niitä yksittäisiä, niin sit sä voit tehdä sen, että sä saat ilmaiseksi tämän kuukauden etutuotteet. Ja kannattaa tilata vielä ennen 15 päivää, niin sitten saa vielä sen sitruunaruohonkin ilmaiseksi. Tämmöiset mahtavat edut. Ja tää on niinku, doTERRA on niinku kehittänyt aivan loistavat edut meille, ja sen takia näitä kannattaa näitä ostaa näitä tuotteita, ja suuri osa keskimäärin ihmiset ostaa, uudet ihmiset, kun ne liittyy mukaan, niin 60-70% uudelleen osto, kun normaali yrityksissä se on 8%. Tuotteet toimii, tää on loistava firma ja mahtavat tulokset tulee. Nähdään myöhemmin. Moi moi!